115,153. Without you, 17,000. Es un día como cualquier otro en Finlandia, sí, pero todo muy random, como todo en este país, y acá está Rasmus en un shopping lanzando su nuevo libro y están dando una entrevista. Ya se hicieron unos temas y ahora la gente está esperando para que le filmen el librito acá. Una locura, todo gratis. Una locura, tipo un día estás trabajando y al rato no ve a Rasmus al shopping. Chao. Ai, ese ánimo. The Rasmus. The Rasmus. The Rasmus. Ay, se me descompensan las chicas. Hey, hey. Mucha ropa. Ja pizza on tehty. Tosiaan, me ollaan The Rasmus, eli suomeksi vaan Rasmus. Ja me haluttiin tulla teille tänne vähän viihdyttämään tätä. Saisinko sulla soinut? I go liquid when you come around. And I know. I go solid but don't get me wrong. Yes, I go. Just a bell, just a bell. Kisses to leave us.
saattaa toimittaa kysymyksellä ihan, mutta miltä nyt tuntuukaan tuommoinen pieni ilskivän kokoinen kirja hyllyssä? No joo, siis ensinnäkin sille, että me kirjoitettiin ja tätä haastattelua ja kaikkea tuota kirjan tekemistä, niin meni semmoinen niinku 2 vuotta ehkä reilu. Se on aika pitkä aika ja sitten vielä tajuaa sen, että se koko historia on lähemmäksi 30 vuotta pitkä. Ja sitten kun sen sai käteen, niin oli vähän silleen, että tuli tosi semmoinen niinku crazy fiilis. Ja tälleen se ei onnistunut, koska tuli matkustusrajoitukset ja meidän piti tehdä periaatteessa niin kuin jokaisen kotoa töitä. Et me nähtiin kerran viikossa niin kuin videoscreenillä ja juteltiin. Mutta me saatiin kuitenkin jonkun verran hommia eteenpäin, mutta ei ihan loppuun asti. Sorry.